Pyöräily merkitsee mulle erittäin paljon, että se on mun intohimo ja mulle on ollut tosi tärkeää, että mä saan yhdistetty pyöräilyn ja työn Nitorilla, etäpäivillä ja asiakkaan sijaintilla on tosi iso merkitys mulle, että mun arki on sujuvaa ja treenit sujuvaa. Mulle ehkä tärkein arvo on yhtenäisyys, joka tarkoittaa mun työssäni sitä, että mä saan apua, kun sitä pyydetään. Mulla on monen kehittäjän kokemus käytössäni. Toinen Nitorin arvoista, mikä on mulle tärkeä, on pragmaattisuus, eli käytännönläheisyys. Ja se ainakin konkretisoituu, kun sain valita asiakkaan, että missä se on. Täten se vaikuttaa tosi paljon mun arkeen, se sijainti, asiakkaan sijainti.